Tervetuloa matkaan taas arvon seuraajat. Nyt on vuorossa karhujen kuvausta Kuhmossa. Matka on alkanut ja katsotaan miten reissu menee ja mitä kaikkia kuvia taas tarttuu kortille. Vielä on vähän ihkeetä keliä, mutta tuolla näyttää tulevan vähän sinisempää taivasta. Tie on muuttunut kapeammaksi ja eiköhän tää jo jossain vaiheessa vaihdu hiekkatieksi sitten. Tuossa nähdään raja, missä Venäjän raja sitten menee, eli aika lähelle kyllä on nää sitten täällä Kuhmossa paikat, mutta eikö sitä sanota, että karhuja sieltä Venäjältä tulee kanssa. Ja sit pääs Hymeri tänne hiekkatielle ja melkoinen pöly heti leijailee vastaan. On kesäistä. Tää päämajapaikka on tämmönen ja siinä näkee Hymerin täällä pihassa ja makeet on järvi tossa eessä ja sitten kohti kuvausta. Siinä on vähän pienempi silta. Aika makeeta maisemaa. Matkalla Kojulle. Siisti tunnelma. On hieno. Tällainen karhukojumesta aika siisti. Vähän tämmönen, tää on uusi paikka, ei oo tässä ennen tullut oltua. Hauska nähdä millainen tässä on. Ainakin hyvä maisema tonne lammelle. Katsotaanpa millainen tää on sisältä. Okei, eli tässä sitten istutaan ja nähdään sitten milloin karhu tulee. Mukavan lämmin ainakin, ei tarvi palella. Kojulla tuli valvottua läpi yön, ei tapahtumia yöllä oikein. Jotain lintuja, mutta ei mitään villieläimiä. Ja nyt aamu on 15 yli 8 ja
aika mennä nukkumaan. Sitten taas illalla jatkuu show eri paikassa. Tää oli kyllä hieno toi lampi tossa, et siitä sai sen peilauksen. Kymeri lähtee liikkeelle. Ja sinne majapaikkaa nukkumaan ja tosta näkee noi muut kojut ja millaista täällä oli täällä. Niin aika kiva. Suosittelen käymään, on kyllä mukava. Ja pääsit tolleen autolla ihan viereen asti, niin mikäs siinä. Varmaan tuli torkuttua muutama tunti, mutta vähän kyllä väsyttää, että kiva päästä sitten lepäilemään. Ehkä joku aamupala syömään, vaikka ei ole vielä edes mennyt nukkumaan. Sitten on taas tää puomihomma, eli ei tänne tuu kutsumattomia vieraita, niin lukko auki ja saa pois täältä alueelta. Heimer. Sieltä puomia. Noikke. Päällikön haastattelu. Hur går det? Allt går som vanligt, att det är lite stress och lite trötthet, men kunderna har fått mycket fina bilder, så det är viktigast. Jo, hur många timmar du sovi? 2 eller 3. Okej, ganska lite. Ja, det är inte mycket och jag är inte heller ungdomskille. Nej, du är alltid ung. Man Och tror stark. så, men man tittar på spegeln så det är något annat. Det är fint när du har Nikon lippis. Ja, jag kan använda det så att vi skriver Canon och Olympus och Sony i andra sidan. Juu, nähtiin 1 karhu ja montas 3 susia ainakin. Kyllähän toi menee toi aika tuolla nopeasti kojulla eikä sitä malta hirveästi nukkuakaan. Se on, mä sanon, että väsymys on luontokuvajan pahin vihollinen. Ja se on kyllä. Mut sä oot varmaan aina haukkana nopeasti kuvaamassa, kun jotain tapahtuu. Seuraan korttien ääntelyä, että mä menen lepäämään ja sitten kuuntelen korttien varoitukset ja sitten hyppään ylös, koska ei jaksa yksinään päivystää, koko ajan väsyy niin hemmetisti. Juu. Mä oon 50 vuotta istunut kojuissa. Mites, onko vielä oravia käynyt tässä pihapisteellä? On niitä joka aamupäivä lähinnä. Juu. Mä katsoin somesta, että sulla oli kans joku hieno salamakuva, sä olit jostain semmoisen ottanut. Ihan me muutettiin Ristijärvelle Annen kanssa, niin siinä järven rantaan alle 100 metriä. Kuinka pitkä matka tästä on sinne? Se on Kajaanista 40 kilometriä pohjoiseen ja täältä 170. No sä et käy joka yö siellä. En nyt lähden taas kotiin vähäksi aikaa tuun ensi viikolla. Mä oon joka viikko 3-4 päivää täällä. Okei. Onko vaimo usein täällä mukana? Ei kovin usein. Hänellä on selkäleikkaus odottamassa Eikä. Ouluun, että on vuoden jonossa ja on tosi huono selkä, ettei pysty mitään tekemään. Onpa harmi. Joo. Näikö sä Kuutamoa viime yönä? Se ei siihen kohti näkynyt. Ei, se taisi olla väärällä puolella. Juu, ja se taisi olla aika horisontissa. Mutta muutenhan on tosi hieno ne männyt, kun ne peilaa siihen veteen. Joo. Sitten toivoo aina, että ei tule mitään tuulen puskaa. Että se on Se ruohikku, mikä kiertää vielä antaa niinku vihreitä ja värielementtejä sitten, ja se vesiheijastus ja taivas ja puut. Siinä on niinku monta maisemaelementtiä. Kyllä, se on kyllä tosi hieno. Se toimii. Onpa hieno. Se oli tolleen niin peilaa tosta makeasta ja sitten se on tämmönen ilme kiva. Joo. Se on vaan tosta kameran näytöltä. Joo. Näitä nostaa kamera vielä. Ai että. Kyllä on makea. Tuossa näkee sen karhu. Ai tää on uroskarhu, tää on eri karhu. Ei tää ollut tää on uros. Matkalla karhukojulle ja täällä tuli rajavyöhyke vastaan tuolla. On sitten Venäjän raja. Katsotaan, onko se täällä sitten se meidän leikki. Taas puomi auki ja katsomaan, jos löytyisi paikka. Tonne
kattokaa millainen koppi tällä kertaa. Tästä sisään. Ja täällä on ihan, katsotaan ekana WC. Tämähän on ihan kunnollinen. Kyllä täällä kelpaa. Ja sitten täältä löytyy ihan isot tilat. Voi nukkua kunnolla ja fiilistellä. Ai että. Ei muuta kuin kamera niin sanotusti laulamaan ja maisema on nätti. Tää on kiva. Kamerana täällä on 600 millinen f4 A1.2. Alakerrassa A93, vaan 200-600 millinen tossa. Sitten on Canonin R1, siinä on 70-200 varmuuden vuoksi. Ja sitten on Nikonin täällä 800 millinen. Ja sitten aina vähän vaihtelee ja sitten ulkona on vielä yksi kamera. Tää lupaa hyvää. Ja kattokaa keli. On aika jees, aika kiva. Suositella kyllä näitä Lassin palveluita, on kyllä tosi jees. Tulkaa ihmeessä tänne käymään. Tää on kuin hotellissa olisi, se on hieno. Tää mahtuu seisomaan hyvin. Ihana hiljaisuus. Rajavyöhyke vieressä. Tää on elämää. Sielu lepää. No niin, hyvää huomenta. Täällä on aika hakea kamera tuolta, joka on ollut kuvaamassa. Karhu kävi sen kääntämässä, mutta katsotaan. Eli tossa nähdään ne kopit. Ja sitten täällä ne karhut tässä, ne liikkuu tossa. Sai materiaalia. Tässä on tämmöstä niinku suopohjaa ja tuolla näkee vieläkin pari kameraa, mitkä oli osoittamassa tänne päin. Joo, täältä löytyy sitten tää Nikoni ja katsotaan missä kuosissa. Karhu tosiaan veivasi sen täällä ympäri. Ja tossa nähdään, että täällä se makoilee tassun kääntelemänä. Siinä. Vähän on liikkunut tavarat. Pömpeli mukana. Siinä kannetaan kamera takaisin. Näin ne seikkailut muuttuu. Nyt lähdetään etsiä vähän lakkaa ja katsomaan mitä metsästä löytyy. Iluksi kulkee. Jep, se ei petä. Kyllä. Laitetaan sut YouTubeen. Kyllä on kaunista metsää täällä päin. Tässä luonto saa olla itsekseen.
Joo, metsästä tuli oltua. Mustikkaa löytyy, mutta lakkaa löytyy vain 3 kappaletta. Mutta ainahan se on hyvä käydä katsomassa. On terveellisiä marjoja. Tykkään. Nyt on aika lähteä kolille fiilistelemään, millaista siellä on tälleen aina makea paikka. Siitä kolin porttia ja kolia kohti. Kyllä kelpaa ja kesä hellii vielä tälleen elokuussa. Tässä on kolin keskustaa ennen liikenneympyrää. Tossa on toi aika uusi mesta toi Kolikylä ja sitten täällä on museo ja jotain kauppaa ja sitten tässä on toi Bubibaarikin, aika hauskaa, erilaista. Ei muuta kuin korkeuksia kohti. Onpa niin erinäköistä kesälajilla täällä kuin talvella. Tässä on niin kuiva asfaltti, kaikkea vihreitä ympärillä. Talvella vaan fiilistelee, jos nämä puut on niin lumessa, niin tää on niin melkoinen vastakohta. Ja tässä niin kuin talvella on kiva, kun voi vähän niin kuin sutia melkein, kun on kiva kova nousu. Ja nyt tää on vaan tämmönen lepposa nousu tässä ylöspäin. Kevyesti menee. Kesä on kaunis, mut kyllä talvea on ikävä. Ei muuta kuin huipulle katsomaan mikä meininki. Täällä alhaalla yleensä parkissa ja täällähän on tilaa. Hienoa. Yleensä aina reunapaikkaa, ettei kukaan naarmuta tai mitään. Hissi ei toimi, niin on käveltävä ylös. Liike on lääke. Koli, kaunis paikka. Tuolta ukkokolille. Muutama rappunen kuljettavana. Sellaista maisemaa on täällä kolilla aika siistiä ja vesi näyttää aika tyynältä tänään kalliolla täällä Kukkulalla. Tervaskantoravintolassa tuli käytyä ja loistavaa palvelua. Se on taas reissu ohi ja ensi kertaa. Mukava kun seurasit matkaa mukana.